No niin, rakkaat kasvot, ollaan täällä Siperiassa ja Speak Easyssä ja nyt ollaan just tultu elokuvista katsomassa uusin Tom Cruise-elokuva, eli Mission Impossible The Final Reckoning, kyllä. Kyllä. Ja tämähän on jatko-osa sitten parin vuoden takaiselle Dead Reckoning Part 1, mutta tässä ei ollut enää Dead Reckoning Part 2, vaan tää oli nyt sitten Final Reckoning. Koska sehän vähän floppasi se edellinen, tiedätkö, että se budjetti oli 160 miljoonaa jotain semmoista ja toi vaan niinku mitä, takaisin 300 miljoonaa. Mikäs toi Reckoning on suomeksi niinku? No olisiko se niinku sellainen tilinteko? Niin, tilinteko, no niin. niinku, että viimeinen tilinteko. Että käytännössä nyt puhutaan niinku viimeisestä Mission Impossible-elokuvasta sitten. Tekijät kauheasti uhos, että jää viimeiseksi, mutta mä vähän epäilen. Joo, sen verran vahva franchise. Siinähän oli heti jo lähtökohta jakso 3, kun löydettiin, katsokaa kun netti niin vangittiin. Joo, kaikki vangittiin tuommoiset tietokoneen tieto. Joo. No se meni semmoiseen putkeen. Niin, tai ideahan on nyt se, että tiedätkö, on tää Entity-niminen AI-järjestelmä. Se on virus. Niin, virus, joka on levinnyt ympäri maailmaa. Minkä AI on kehittänyt. Niin. Mä luulin, että se on kaikki tieto. No joo, no tavallaan sä oot ihan oikeassa, mutta sehän hallitsee niinku kaikkea tietoa. Ja sitten meille näytetään kuvia, missä se niinku, tiedätkö, lähettää ilmeisesti fake news kaikille. Kaikki on niinku heti mellakoin, kaikki uskoo heti kaiken, mitä niinku... Se AI on pahin saatana populisti, mikä vaan voi olla. Joo, tää selvästi on niinku tämmönen analogia nykymaailmasta, tiedätkö, että niinku halutaan kertoa vähän tämmöisiä fake news, tiedätkö, että niinku, sillä voidaan järjestää tämmöistä kaaosta, mutta nyt se on vaan puettu sitten tämmöiseen niinku AI-pahiksen muotoon sitten. Joo, ja se vangittiin pieneen tämmöiseen kapseliin, ja se kapseli annettiin sitten Cruiselle hienosti pakattuna. Se on siellä. Siinä tulee varmaan jotain juttua vielä. Tämä arvostelu sisältää spoilereita. Niin, no ei se mitään. Siellä se on paketissa. Joo, siis leffahan alkaa siis about siitä, mihin se edellinen jää kiinni. Sähän sen just katoit vähän Joo, mä aikaa katsoin eilen sen. Joo, niin... Ja sitten tähän käyttää hirveästi aikaa niin kuin siihen, että se muistelee sitä. Ensimmäinen 45 minuuttia, väitän, että 40 minuuttia oli muisteluita ja siitä näin, että miten niin kuin kerrottiin, mitä tapahtui edellisessä tapahtumissa silleen, että varmasti jokainen vittu ymmärsi. Joo, ja sitten niin kuin tähän oli sekoitettu niitä muitakin Mission Impossibleita, eli siinä 3. se, että se pöllii sen jonkun minkä viruksen. Jäniksen käpällä vai mikä se on. Niin, että siis se ei ollutkaan biologinen ase, vaan se olikin sitten virus, niin. Tietokoneen viruksen alku. Niin, siinä mentiin jo niin pitkälle, kun se roikkui sieltä katolta. Se on ensimmäisessä. Niin siitä jo alettiin. No siis tässä niinku fiilistelee paljon. Melkein kaikki väitetään. Ja sitten voisiko sanoa niin, että tässä on jopa fanserviceä, siis että siinä on se mies siitä, joka työskentelee siellä Holvissa siinä ensimmäisessä Mission Impossible. Sillä on aika isokin rooli tässä. On itse asiassa joo. Sillä on melkein isompi kuin Simon. Ja se on säästänyt sen puukonkin vielä. Niin just. Okei, siis no, mistähän tässä nyt lähtisi niinku. Tässä on ihan sikana kaikkea. Niinku. Okei, meillä on se avain jumalauta, sitten meillä on se sukellusvene, mihin se avain käy. Sieltä löytyy sitten tämä ydin tässä lähdekoodi. Ja sitten meillä on vielä sen Lutherin keksimä se Black Pilleri, mikä niin se pitää tunkee sinne ohjelmaan, niin sitten se menee sekaisin se AI. Joo. Mä haluaisin kuulla erityisesti sun mielipiteitä. Mitä sun mielestä tässä tapahtuu? Niin kaikkea, kivasti. Kivasti oltiin ympäriinsä ja tämmönen, joka ei muista kauheasti, niin tää oli kaikki uutta. Joo, siellä mentiin oikein hienosti ja lentokone, kuulkaa, lensi ihan valtavasti. Ja täällä nämä asiantuntijat sanoo, että se on itse mennyt siellä tämä Cruise. Niin, Tom Cruise, että eikö se nyt ollut Kyllä. No itse asiassa Abbasi sanoi, mä en ole seurannut, mutta niin kuin ilmeisesti tämä Signature-stuntti oli tässä tämä lentokoneessa roikkuminen. Ja sillä oli semmoista valjaa, millä se oli kiinni siinä. Että se oli, hienoa. Se, mitä mä oon nähnyt niin kuin pikkasen niin kuin backstage-matskua oli just, että se oli niin kuin, ne oli monta tuntia pyörinyt siellä taivaalla. Että Cruisesta ottanut kaiken irti, että nyt kun kerran täällä ollaan. Niin. Joo, mutta koiravaljakollakin mentiin, ja monenmoisella. Siis tässä mennään mitä? Mikä se Lontoossa, sitten oli se joku Praha, mikä se
Itäblogin maa oli Joo. siinä. Niin, Kremlin. Sitten mentiin Juman kautta Pohjoisnavalle, Joo. Barentsin merelle ja sieltä mentiin Kongoon. Kaikki menee niinku, tiiäksä, 10 minuutissa, aina niinku joka paikkaan. Niin. Joo. Ja, Se oli kovaa mutta sitten kun liikkuvista. siellä paikalla norkoiltiin, niin Ne. saatanan pitkään. Että juuria myöten, niin kuin, että Siis kun mä luulen käsikirjoittaja on ymmärtänyt, että tää on ihan helvetin sekava elokuva. Siis tässä ei ole niinku päätä eikä häntää. Tässä on niinku... Mulle tuli fiilis, tiiäksä, kun mä katsoin, että okei, mä katselen niinku, tiiäksä, traileria, 3 tunnin traileria, niinku, missä on otettu niinku parhaat kohdat, niinku, hirveä hengästyttävä vauhti eteenpäin, tai 3 tunnin monta asiaa niinku, erilaisista tapahtumista. Hyvin harvoin tää pysähtyy niinku, esimerkiksi niinku, kertomaan niinku, siis, tai fiilistelee jotain kohtauksia. Tämän sanottaneen voisin sanoa, että okei, esimerkiksi se sukellusvenekohtaus, se oli aika hyvin tehty. Siinä oli niinku jännitystä. Se oli vähän pelottava. Siinä oli siis etenkin se pommihuone oli Joo, se oli pelottava. Kuuma. Siis tää oli ensimmäinen kerta, kun mun mielestä tässä elokuvassa elokuvan tekijät malttoi niinku keskittyä niinku, luomaan jotain. Okei, me halutaan kertoa niinku jännittävä kohtaus tässä. Eikö se ollut ihan hyvä? Oli kyllä, mutta kattokaa, se oli viihdyttävä elokuva. Kun siellä tapahtui niin paljon kaikenlaista koko aika, niin sehän oli kauhean viihdyttävää. Niin. Tässä tulee ruokaa nyt sitten. Joo, kiitos. Oi, nyt tuli sapuskaa, mutta tässä ei jutella enää kauhean kauan. Niin, mutta joo, olit sanomassa. Niin, sitä, että viihdyttävä elokuva. Ei huomannut ollenkaan, että 3 tuntia meni. Niin, siis vähän vajaa 3 tuntia pituus on. Ja se oli muuten hauska tässä, kun tässä ainakin meillä täällä Tampereella oli semmoinen kuuluttaja ennen elokuvaa, mikä sanoi, että pitäkää kännykät pois ja tällä. Ja se sanoi, että tervetuloa katsomaan tätä Mission Impossible, taitaa olla tekijöillekin Mission Impossible tehdä näistä elokuvista välillä niin kuin lyhyitä. Etenkin tää siis vittu, tää ja edellinen. Edellinen 2 tuntia 45. Mitäs tää oli 2 tuntia 50 jotain? Vähän samaa aikaa haarukkaa. Mitä te tykkäsitte muuten näyttelijöistä? No siis kyllä... No okei, ihan hyviä tähän sopivia näyttelijöitä kyllä. Ja siis näin, mutta en mä tiedä, onko tää nyt semmonen niinku... Oliko tässä niinku mahtavia suorituksia? Niinku, tiedätkö? Ei tää ole semmonen elokuva. Mikä se on se mies, jolla keuhko pistettiin? Se on Simon Pegg. Simon Pegg, eli niin, se on kiva. Joo. Se on niin, silloin kun se tuli 4. osassa mukaan, niin silloin se toi vähän niinku komediapuolta. Joo, tähän. kyllä. Eli niin, ensimmäinen 3 oli niinku aika vakavia elokuvia. Joo, kyllä, mutta se on hauskuutus. Joo. Hän osti niin matkamuistoja täältä sitten. Niin, täytyy olla, katsokaa, Impossible pönttö, popcornipönttö ja sitten tän sai kuulkaa täyttää sit mieleisellä juomalla. Kyllä, eli otimme siis leijona viinaa. Kyllä, siellä oli sillä mentiin. Siellä oli pelkkää scotchia ja leijona viinaa vierekkäin. Niin, mutta hei, kattokaa, siis sanoisin vain, että Tom Cruisella oli vähän liian pitkä tukka. Se häiritsi minua ihan valtavasti. Niin, eikö ollutkin? Kyllä sille sopisi lyhyempi tukka. Silleen häirinnyt. Mua niin alkaa pikkuhiljaa Cruisessa näkyy se, että ei se ole enää mikään nuori jatka. Ei ole ja leikelty varmaan. Olisiko vähän leikelty? Mutta se on aina ollut semmoinen babyface, mutta nyt se alkaa näkyä. 62-vuotias ja niin kun siihen nähden niin okei, esimerkiksi se tappelukohtaus siellä sukellusveneessä. Se oli hyvä. Tosi hyvä. Ja juoksee lujaa. Kauhean lujaa. Kyllä. Ja sitten tietysti tämä, mistä jo mainittiin, tämä lentokonestuntti, niin jos se on edes osittain tehty oikein, niin siis aivan uskomaton suoritus. Kyllä. Ensinnäkin se drone-kuski, joka on lentokone perässä ja väleissä mennyt, niin se on ihan käsittämättömän taitava kuvaaja ollut. Siis ai niin, kun se täytyy kuvatakin, eikä roikkuu. Siis tää just niin kun mä puhuin sitä sukellusvenekohtauksesta, niin tää lentokonekohtaus, se oli se iso highlight. Niin siis siinä oli niin rakennettu sitä tunnelmaa. Okei, ei tää ole missään vaiheessa realistinen elokuva. Niin, no ei, mutta viihdyttävä elokuva ja ei tää huono ollut. Niin. Ei tämä huono ollut. Mutta siis jos sä vähän, siis actioni oli hyvä, näin. Ja tää on hienosti kuva. Siis hienon näköinen elokuva ja siitä mä pystyn niin näkemään sitä. Tää on suurimmaksi osaksi tää on varmasti ihan oikeasti kuvattu oikeissa lokaatioissa. Ja siis se, niin se lentokonekohtauksen vielä palatakseen, niin se niin kun ne lentää ne 200 tasoilla siellä solassa. Joo. Ihan mahtavaa. Joo, kyllä. Joo.
Mutta siis jos sä hetkeksään pysähdyt miettimään, niin okei, mistä tää kertoo ja miten nämä tapahtumat, niin ei näissä ole mitään järkeä. Esimerkiksi se, kun se tulee sieltä veden alta, sieltä sukellusveneestä. Joo, Mä sanoin puolta tuntia aikaisemmin jo Villellä. Anna mä arvaan, miten tässä käy. Että toi Mimmi löytää sen tarkan paikan, mihin se tulee sinne jään läpi. Kato, kun sillehän annettiin laite, että ne löytää se. No silti, okei, miten ne on kaivannut sen sitten paksun jään läpi? En tiedä. Ja sitten se tasapainotuslaite. Kattokaa. Tasapainolaite, niin se oli vielä semmoinen, että se on varmaan kestänyt vittu hirveän kauan kasata semmoinen teltta. Se oli niillä heti valmiina siellä. Ei kun se antoi sen sukkula, sehän sanoi, että nukkumaan. Se antoi sille semmoisen, se oli siellä reessä jo. Semmoinen. Mutta hei, kattokaas, ihmisen toiminnot menee hitaaksi, kun se on vähän niin kuin jäätymispisteessä. Joo, niin ne selitti siellä jo. Niin. Ja sitten se vietiin sukkulaan nukkumaan ja se oli hienosti siinä taas. Ja siis, eikö teidän mielestä ole kummallista, niin kuin Abbasin kanssa puhuttiin kesken leffan, niin eikö ole se yhtään kummallista, kun näytettiin, kun se sukellusvene niin kuin, haaksi rikkoutui, niin ne miehistö, kellu sieltä niin kuin, ulos. Sitten kun Tom Cruise menee sinne, niin se on vittu täynnä. Se on, niin kuin, ihan se on niin kuin, tyhjiötä täynnä. Niin. Se on ollut 12 vuotta sinne on niin kuin, ilmeisesti kaikki laitteet toimii ja siellä on ilmaa sisällä. Niin kuin, miten se on mahdollista? Mä en tajua tätä. Siinä oli ilmalukot. Niin, mutta kun siellä tuli valotkin päälle. Niin tuli, ja se mä ihmettelin, kyllä se akut varmaan 18 vuodessa ei, ne oli turvalukot, tai siis, turvavalot. Joo, ja siis kun tämä jos tarkoittaisi, kun te saat vähänkään miettiä näitä, että niin onko tämä järkevä elokuva, niin ei. Eihän sitä tarvitse miettiä, kun vaan antaa mennä. Ajattelee viihteen. Sillä Gabriella, sillä oli 6 megatonnin ydinpommi, se toisen Lontoon. Niin. Miten se on tuonut sen sinne? Se oli vaan se oli raahannut sen sinne vitun Wingravesin kellariin. Sitten sillä nyt meillä täytyy vähän nostaa panoksia. Nyt meillä on 30 megatonnin pommi täällä Kongon siellä luolassa. Miten se oli tuonut sen sinne? Ja miksi se toi sen taas keskelle jorpakkoa? No toi on Miten se on tuonut sen? No mutta tommosilla autoilla, kuorma-autoilla. Ja mikä se lähetin on siinä sitten, kun se pistää sen mustan pillerin kiinni siihen laitteeseen, niin se ilmeisesti niin kuin siellä luolassa, niin se tulee se viesti siitä, että okei, nyt se on kytkenyt sen sinne. Joo, siellä oli kato keskus. Siellä oli kato semmonen tietokeskus. Kyllä. Sinnehän se vangittiin. Tämä on ihan selkeä juttu, nää ei nyt oikein. Olisi voinut mullekin kertoa. niin, mutta siis sillain, että... Ja siis tää on ihan loistava filmi, siis semmoisen niin porukalla kattoessa, että aina kysellä, että miksi nyt? Miksi se tekee näin? Ei kysytä. Niin ja sit se, kun vittu... vartin välein raahataan edellisestä osasta joku äijä siihen, joka on pyörinyt. Fanservice niin kuin just. Se on se Kittridge on se pahis äijä. Se on vieläkin töissä siellä. Niin ihan samanlainen mulkku. Mikä se oli se vaaleamies? Mikä vaaleamies? Joka oli siellä presidentin kansliassa, joka tuli ammuskeleenkin. Se on kauhean hyvä näyttelijä. Niin siis se toi sitä Fincherin sarjasta. Joo, siis Mindhunterissa. Niin, mikä sen nimi on? Mä en muista, mutta se on vaikka ja missä elokuvassa. Se on hyvä äijä. Joo. Se on semmoinen perus. Joo, eli... Ja sitten Angela Bassett näytteli Amerikan presidenttiä siinä, Ja sitten se oli se, mä en muista kuka tää taskuvaras siinä oli. Mutta se... Joo, mutta koko ajan siinä on rakennettu 2 osan verran romanssi. Että tulee, mutta ihan lopussa ollut niinku... Ne ohjaaja varmaan itsekin tajusi, että ei vittu noilla kipinä pätkääkään. Meillä tosiaan leikataan pois niitten romanssiläppä tästä. Joo, mutta kauhealla vauhdilla mennään. Siis niinku eteenpäin, varsinkin siinä alkupäässä, kun niillä on niin hirveästi juonta, mitä pitää selittää. Niin kuin siinä, mä olin sellainen, niin kuin sinä just mä ajattelin, että okei, tää on niin kuin montaasi tai trailerina. Tässä on koko ajan uutta ja vähän niin kuin vähemmän matskua. Niin kuin, leikatkaa rohkeasti vaan pois niin kuin asioita. Jo käsikirjoitukset, ei kaiken tarvitse olla niin ainakaan pidempää kuin edellinen. Vai oliko se niin kuin sun mielestä sopivan pito? Oli se hyvä. Joo, ei mulla ole mitään. Kaikki oli kivatti. Joo. Ennen kuin arvosanat annetaan, niin siis mikä on paras Mission Impossible? Kyllä mulla on se, mikä mä tykkään. Mulla on 3. Joo, missä Philip Seymour Hoffman on pahiksena ja se on niin vitu hyvä siinä. Mä en osaa sanoa. Mikäs siinä on se pääidea?
No siinä oli just se Jäniksen käpälä, Jäniksen käpälä. mikä Jaha, niinku luuli, että sen tätä ydinasetta, Ai. mutta se olikin se virus. Se on se kolmososassa. Joo. Kai mä Siinä se muija tapetaan ensimmäisen kerran sen lähellä, niin tyttökaveri tapetaan. No nyt mä en ole kattonut kyllä näitä vähän aikaa, mutta täytyy sanoa varmaan ehkä se ensimmäinen tai sitten se, missä on Henry Cavill. Mä en muista. Se on Fallout. Niin, kun ne oli tappeli siellä vuoristossa. Siellä helikopteri. Joo. Ja siinä oli just tämmöistä meininkiä, mitä yleensä odottaa. Että Niin se oli yllättävän väkivaltainen muistan kanssa. Semmoista meininkiä, mitä näitä filmeiltä on sopiva odottaa. Ja siis sekin siis niinku tässä oli tässä paljon hyviä juttuja. Tiedätkö, mä tykkäsin, ja okei, pitkä oli kyllä, mutta ei sillain niinku vaivaksi asti, vaikka hirveä kusihätä oli pakko mennä kuselle. Wow. Pakko mennä kuselle, mutta niinku, en viittinyt lähteä kuselle, koska niinku, se oli siinä kuitenkin sellainen vähän imua. Näin, mutta niinku, jos malttaa olla vaan miettimättä kauheasti niitä tapahtumia, niin kyllä tästä varmaan pystyy. Kuten hän joka ei mieti mitään. Kyllä, oli aivan kiva ja lyhyt vaan tukka Tom Cruiselle, niin vieläkin on kivempaa. Siinä mitään väärää on, jos menee viihde edellä. Joo. Kyllä, mutta se on hieno. Me ollaan vähän sellaisia Villen kanssa, että on katsottu niin paljon, että meidän on pakko syväluontaisemmin nämä asiat vähän mutta niin tämä oli semmoinen fantastinen. Täällä oli fantasia-elokuva. Joo, nimenomaan fantastinen Ei todellinen. Oikea sana. Ja siinä oli vielä hauska, mä nauran oikein ääneen siinä, kun se menee siihen arkkuun ja sieltä tämä on virtuaalitodista. Älä vastusta kipua, se vaan tuottaa kipua. Niin kuin se tietokone tuli sen niin kuin aivoihin. Mutta onko tämä niin kuin Matrix yhtäkkiä? Niin kuin, se niin kuin esitti niitä kuvia. Että joo, mutta jos se sattuukin, jos menee aivoihin. Kappas sattuu olemaan tommonen arkku. Niin kuin. Siis kaikki tässä tapahtuu niin tosi niin kuin tämmöinen plot convenience. Mystisen arkku tuli. Joo. Siis asioita tapahtuu, kun on käsikirjoitettu. Mutta hei, sanotaanko me katsojille, että kyllä kannattaa mennä katsomaan. Sano arvosana 1-5. No kyllä se 4 on. Oho, okei. 4 tähteä mammalta. Joo. Multa tulee 2,5. 2,5. Okay. Kato, kun tässä on kuitenkin semmonen niin kuin, mun mielestä 3 jälkeen. Silloin kun tuli se kevyempi ote tohon, eli siitä tuli vähän semmonen niin kuin jenkkien vastike Bondille. Niin, että, se on kyllä juu. Siitä tuli vähän semmonen, ja ikärajat laski 12 melkein järjestäen ja tälleen. Että siitä semmonen, sen takia mä sanoin, ja 3 mä tykkään tosi paljon. Joo. Kyllä mä sanon 3 tähteä. Tää oli kuitenkin tosi viihdyttävää. Ehkä jopa vahva 3 tähteä. Ja siis se, että niin kun, mä arvostan sitä, että tää on aidon näköinen elokuva. Tässä mä en nähnyt yhtäkään niinku semmoista niinku, esimerkiksi joskus voisi tehdä vaikka ne koirat, ne vankkurikoirat. Ne tekee CGI-llä täällä. Ei tässä ollut kyllä tehty. Ja ainoa mikä mä huomasin CGI-llä selvästi oli tehty se sukellusvene. Se oli oikeastaan ainoa, se sukellusveneen pyöriminen siinä. Mutta se olisi vähän vaikea kyllä oikeesti. Joo, mä kanssa alan miettiä. Mutta mitkä ne oli ne pompulat, jotka oli siellä, kun se meni koiravaljakolla? Oliko ne jotain satelliitteja tai jotain? Ei, ne oli niitä tutka-asemat. Tutka-asemat, oikein. Se oli niin kaunis kohtaus. Siis kaunis kuva, siis paljon kauniita kuvia tässä. Kyllä. Ja siis kyllä tästä, niinku, varsinkin jos niinku, on vähän sillä tykkää hölmöistä filmeistä, niin kyllä tästä saa niinku, siis sellainen niinku nauruja saa irti kyllä, niinku, jos vaan jaksaa katsoa ja sen 3 tuntia sitä, niin se varmasti. Siihen kannattaa varautua, että perset tulee kipeäksi. Kyllä. No niin. Mutta se on taattu. Niin, toisella oli pissahätä ja toisella peppu kipeä. Ja sitten vielä kauhea kasa poppareita. Niin. Meillä oli ihana elokuvailta. Kyllä, enkä sutannut tällä kertaa. Se oli Niin, hei huomatkaa, hän ei sutannut. Hänellä oli tämmöinen kannellinen pönttö. Mä viimeksi kun me oltiin se edellinen, mulle jäi hiha kiinni johonkin selkänoja ja kaikki. Ei. Mä sain popcornia painoa. Niin, rajeesta. Mutta ei tällä kertaa. Tällä kertaa olin valmistautunut. No. Hei, kerro oma mielipiteesi. Oletko nähnyt Mission Impossible The Final Reckoning? Me olemme täällä kuuntelemassa sitä. Yes, laitapas kommenttia alle. Yeah. Katsotaan, mihin asiat johtaa. Kyllä.